Lego Studio 2220 Productions. Eli minun ensimmäinen uusin 2016 ensimmäinen pakkaus Battle Pack arvostelu. On siis täällä. Mä arvostelen nyt tän Star Wars Episode 7 Force Awakensin liittyvä tuote, joka on First Order's Battle Pack. Kyllä. Sain tämän joululahjaksi ja mun kaveri osti tän ja tää pakkaus itsessään on vähän jännä. Mä en oikein tätä pakkaus, tai siis tajun tämän pakkauksen, mutta mä niinku, niin. Et niinku, mikä tää on, onko tää joku, olis tää se joku tykki siinä elokuvassa, mä en tiedä oikein. Se ei sanottu mitään näistä, mikä on nää Stormtrooperit, kun nää Stormtrooperitkin on sikasista ja tälleen. Et tää on vähän tämmönen, vähän mysteeripakkaus mulle, mutta hei, lähdetään arvostelemaan minifigurit sitten loppupeleissä, eli siis on tosi kauniit, upeat minifigurit. Mun mielestä ihan sikasiisti minifigurit, varsinkin nää Stormtrooperit on ihan sikasiistejä. Me lähdetään arvostelemaan nyt ensimmäiseksi tämä Jannu. Mä en tiedä mikä tää on. Tää. Oiskohan tää joku First Orderin sotilasta joku tällainen, mä en tiedä mikä tää on. En yhtään. Musta ruumis on tällä. Takakin on musta. Ja tälleen kädet on, jalat on, kaikki on. Ja kypärä on aika jännän mallinen. Musta ihan kuoleman tähden sotilaita. Ja no, tää ei oikeesti tän naama. Tää on ei oikeesti tän naama. Tää on tää. Mä vaihoin. Ja tälleen. Mä en oikein tajua mikä toi on toi hahmo täs mut. Sitten me lähdetään First Orderin tämä miehistöjäsen. Sama juttu, sillä on mustaa päällä. Sillä on mustaa. Mustaa vaan ja mustaa. Siinä on niinku uuden. Uuden First Orderin niinku kypärä ja mä en tiedä mikä tää on oikee.
tää on niinku komentoja. No, no sit tulee Stormtrooper. Mä vaan tiedän, että onks nää tavallisia Stormtroopereita. Näyttää erikoisimmilta Stormtrooperit jotenkin mun mielestä. Mä en yhtään tiedä, kun nää on mun ensimmäiset niinku uudemmat Stormtrooperit, mitä niinku on. Ruumis on ihan sikaseesti, jalat, selkä, vähän. Nää kypärät mua houkuttaa enemmän niinku. Ihan sikaseesti. Kypärä mun mielestä. Yksikohtaisesti mun mielestä on tehty. Niin kuin Star Wars Episode 7:ssa. Ihan sikasiisteen. Sitten tulee tää toinen Stormtrooper. Mä en tiedä mikä tää on. Onks tää sit joku... joku komentaja. Mä en yhtään tiedä. Tää on vähän tällainen. Sillä on samanlainen naama. Mä ihmettelen, miksi se teki vielä klooninaama, kun kloonisodat meni vähän niinku ohi. Sama juttu kypärässä. Tän ruumis on vähän erilaisempi. Se näkyy jotenkin niinku... olisiko noin jotakin lippaa musta, että tällaisia en tiedä. Ja selkä on vähän erilaisempi. No, minifigurit on arvostettu. Viimeiseksi tulee tämä, mikä tää sitten nyt onkaan. Näette, niin tuolla on noita kuteja. Ja tossa on se kontrolli. Tossa niinku on toi kontrolli. Tää pyörii koko ympäri ja sitten tässä on tietenkin nää. Ja tosta se menee alemmas ja ylös. Tää voisi olla joku puolustustykistä torni. Mä en yhtään tiedä mikä tää oikee on. Tää siis menee ympäri ja niinku rakennettu tälle pienelle yksityiskohtaisesti on ihan sikasiisti ja täällä on näitä kuteja lisää. Niin kuin täällä. En siis tiedä mikä tää on, mutta voin sanoa, että ihan sikasiisti pakkaukseksi, ihan sikasiisti ja näin, ja tämä pystyy kuitenkin ampua, pystyy ampua niinku alaspäin ja sitten niinku pystyy ampua vähän niinku ylös, että niinku varmaan joku just joku puolustustykki varmaan on. En tiedä. No, mutta ei siis mitään. Oli ihan sika siistiä loppupeleissä, koska mä tykkään tästä. Tää on loppupeleissä ihan sika siistiä. Mä oon käyttänyt näitä mun uusimpia nyt kahdessa mokissa jo. Tai siis yhdessä mokissa on käyttänyt kumpaakin ja kahdessa on käyttänyt tota jo. Niin.
Joo. No mut tämähän on sikasiisti myöskin ja jotenkin tykkään tästä ja näin. Ei siinä sen enempää.